No, katsotaan. Juokse, juokse, juokse. Put the extinguisher on manuala. Just ja just näkee, mihin mä meen. Naa, se kuoli sinne. Ja vielä kerran. Vähän huonolta näyttää nyt. No. Fire extinguishing protocol is being activated. Mitä hemmettiä? Mitä tää sanoo tässä alussa? I'm closing the valve of the third turbine. Put the extinguishers on manual. Extinguishers on manual. Se vaan kuolee, ei mitään muuta. Ei, tulee takaisin ylös. Ei me minkään patternin mukaan nää putket heilut sen takas. No niin, pois. Noin, kiitos. Put the extinguishers on manual. Tos on vain yksi nappula, mutta miten mä teen sille? Ei. Vai ajaa. Okei. Okay. Selvä. Ihan vahingossa meni sen kyllä läpi, mutta kaikki käy. Vähän lähemmäs, vieläkin lähemmäs, noin. Tosias nappula enää. Hyy. Eli tää on jonkinlainen... Aha, sieltä tulee taas aseellin kaveri. Menit suojaa oikein. Suoraan päähä. No, et sä kuhallu muka? No, et kuhallu vieläkään. Oh shit. Ei osu. Siinä on eessä tommonen hieno palikka. No, lisää. Huono ampuja. Surkea ampuja. Kuole. Varmaan siellä ammut, kun sun on reikä päässä. No. Karku, ihan rauhassa vaan. Mihin se edes ampu? Mitä järki? Mistä mä muuten tulin edes tähän paikkaan? Mä unohdin ihan täysin. Pistin tuolta alhaalta. Noin, lisää paukkuja tähän. Yes, hyvä juttu. Pääseks tosta? Ei, sinne. Onko siinä joku hätsi? Tuli äsken kädenkuva. No, kädenkuva. Käsi ulos siis. Jaa, ilmeisesti tossa ei oo mitään, ei ookka. Koitan etsiä niitä paperinpaloja, että tässä tarinassa tulisi jotain järkeä, mutta ei oo vielä oikein löyty. Onks jonkinlainen heat source? On. Noin. Valo ei näytä mihinkään oikein. Pidetään lamppu päällä, työkin näette vähän mitä se tapahtuu. Joku valitti, että mukaan liian tumma tää peli, mutta ei tää kyllä mun mielestä oo. Oi paska. Mikäs tää on? Mikä helvetti siinä on? No! Kaverilla on konekivääri. Mikä se oli? Jaa, no ei jäädä miettimättä mikä se oikein oli. Jonkinlainen konssuhan se oli. Eipä siitä se enempää sitten. Ei se vissiin tiputtunut edes mitään. Ei. Olisin muuten nähnyt sinistä. Enpä nähnyt. Mitä sulle on tapahtunut? Ei pysty liikkuun. There's an oil fire down there already. Can't put it out with water. We need to turn on the inhibitor. But it's leaking. You know why? We need a valve adapter like this one, except in one piece. I think we can make one though, quickly. Go look for metal bars there, in the corner. In the corner. Vissiin tuolla jotain metal baareja.
Okei. Okay. Voinko me antaa tän sulle? Niin. Niin. Voinko me antaa? Vai mitä me nyt teen tällä? Okei. Okay. Sitä tohon se. Se tekee mitä siitä? Anna se liikkuu pitemmälle. No! Ihan kun tää tekis tätä juttua, mutta ei se kumminkaan tee. Oi, kun se tekee hienoa jälkeen. Noo. Voinko mä antaa sit sulle ton? Vai vertaa tähän se? Okei. Okay. Ja sitten mitä sille tapahtuu? What you got? Hurry up or we'll all suffocate. I am doing the best I can, hold on. Mä tein siihen reijän nyt ilmeisesti. Sit se leikkas vissiin kokonaan sen pois, okei. Okay. Noni, mihin tää pitää laittaa? Tänne vielä, ei, mihin? Tonne. Ei, se tulee jo, se tulee nopeesti, nooo! Ready? Wake up and give it to me! I'll finish it myself! Älä nyt sinne mennä! Ei! Nooo! Kuolema. Tai sit ei. Okei. Okay. Vähän sittenkin läpis. Mun mielestä se oli kyllä liian myöhään, mut... Ei sitten. Hyvä näin. En olisi halunnut kattaa uusiksi. Se oli niin tyhmän näköinen juttu. Potkitaan vähän tynnyreitä ja mitä hemmetin kanistereisiin on maassa ja... Katsotaan mitä täällä on. Ilmeisesti kumpaakaan noin ove ei pääse. Ei. Entäs, saaks tosta mitään lämpöä? Ei saa. Damn, nyt on kylmä, nyt on tosi kylmä paikka. Mittari näyttää ihan nolla. Hyvä, save pointti. Save pointti. Kuinka paljon tästä pelistä on menty läpi? Pitää olla sellainen samanlainen systeemi kuin Prince of Persia, että näkis paljon prosentteja on mennyt koko pelistä. 10, 20, 30, 40, 50, niin edespäin. No, ei kai sille niin väliä ole. Eiköhän tässä jostain kumminkin saada selville paljon ollaan pelattu. Ihan vaan peliä katsoen. Nytkin näyttää menevän koko ajan tiiviimmäksi ja pelottavammaksi, kun loppukohden mentään. En tiedä mitä oottaa. Sitten siellä on ainakin joku ulkopaikka. Okei. Okay. Juoksee! Ai! Mitä tapahtuu? Kapteeni kun se siinä. No, älä karkaa! Wow. Onko se ovi? Ei. Missä on ovi? Mä en oikein näe mitään tässä. On niin helvetin pimeää. Eiks mä tullut täältä? Tulipa hyvinkin. Okei. Okay. Takasin ulos siis. Siinä on vähän ikkunoita ja. Siinä on ovi, okei. Okay. To the captain of nuclear icebreaker Northwind. Upon cargo delivery, proceed to destination for temporary docking. Your ship will be subsequently decommissioned. Prepare all necessary paperwork. Okei, sen paperi sanoi, mikä sieltä tähän niiden headquarterista tuli, ilman kun se oli niin pois tolaltaan, tämä meidän kapteenimme. Jaa. Mitäs sitten? Hiiri kääntyy automaattisesti jonnekin, mut minne? Käännetään takaisin se. Tää on ollut ilmeisesti jonkinlainen mieshytti. Kaikki on nukkunut täällä. Wow! Kohan pitää katsoa, ettei ole mitään örkkejä täältä taustalla, kun menee tumman näky pois. Ei onneksi ollut. Ihan lisää hyttejä. Siin soi venäläinen humppa. Ahead, Frank!
Älä nyt sekoa niinku Jacki Call of Cthulhuissa. En halua semmoista. Se on todellakin... Häh? Mihin se hävisi? Joo. Ihan sama. Soitin hävisi jonnekin. Ja lisää näkyy. Engine on full of storm! We're doing 20 knots! It's not safe! We're doing 20 knots! It's not safe! The engine turbine is stuck! Come on! Back! Emergency! I will have to port myself! Polarstar! Mitä saatana? Wow, vieläkin! Fire in the engine room! Siis eiks nää jutut tullu jo nää Fire in the engine room, roomit sun muuta?